No niin, tervetuloa Telttaan ja Jätkäsaareen ja Kaupunkiakatemian syksyn ja kaupunkitutkimusyhteistyön syksyn avaukseen. Ja tänään juhlitaan erityisesti kaupunkitutkimusinstituutin avajaisia myös. Ja mä olen siis Anniina Alautinen, Kaupunkiakatemian yhteistyön koordinaattori. Kaupunkiakatemia on Helsingin kaupungin, Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston yhteistyömuoto ja kumppanuus, jossa edistetään kaupunkitutkimusyhteistyötä ja kaupunkikehittämisyhteistyötä. Ja Kaupunkiakatemia on ollut olemassa yliopistojen välisenä yhteistyönä jo pidempään, mutta sitten kaupunkikumppanuutena kohta 3 vuotta. Ja tänä aikana on tapahtunut jo paljon. On muun muassa käynnistetty yliopistojen yhteinen kaupunkitutkimuksen ja suunnittelun maisteriohjelma. On perustettu uusi kaupunkitutkimusinstituutti, josta kohta kuullaan lisää. Ja sitten kaupunkitutkimus ja kaupunkipolitiikka myös on noussut tässä viime aikoina, varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla, ihan kaupungin johtajien tasoiseen keskusteluun voimakkaammin agendalle. Ja pian ehkä myös toivon mukaan valtakunnan tasolla voimakkaammin keskusteluun. Ja kaupunkiakatemian yhteistyö jatkuu ja toivottavasti ensi vuonna myös maantieteellisesti laajenee muiden kaupunkien kanssa. Mutta sitten tänään meillä on lyhyitä puheenvuoroja ajankohtaisista aiheista. Ja meillä on semmoinen noin tunnin tiivis ohjelmapaketti ja sitten sen jälkeen on pientä tarjoilua luvassa. Ensimmäiseksi kuullaan kaupunkitutkimusinstituutin johtaja Mari Vaattovaaran puheenvuoro. Sen jälkeen kaupunginjohtaja Jukka Mäkelä tuo terveisiä Espoosta. Sen jälkeen asuntomessujen toimitusjohtaja Harri Tuomaala kertoo tästä kaupunkielämää Jätkäsaaressa tapahtumasta, miksi asuntomessutkin haluaa olla nyt tosi urbaani. Sitten Jenni Airaksinen Kuntaliitosta kertoo, minkälaista kaupunkitutkimusta Kuntaliitossa tehdään, ja olisi mukava myös kuulla, minkälaista tutkimusyhteistyötä Kuntaliitto ehkä toivoisi tulevaisuudessa. Sitten meillä on lopuksi 3 tutkijapuheenvuoroa, ja esittelen nämä tutkijat sitten siinä vaiheessa hieman tarkemmin. Mutta nyt ole hyvä, kaupunkitutkimusinstituutin johtaja Mari Vaattovaara. Kiitokset Anniina. Mun hieno esitys jäi matkalle tänne tullessa, joten mä puhun ihan lyhyesti. Ja toivotan kaikki tervetulleeksi. Tämä hetki on järjestetty sitä varten, että me toivotaan saavamme uusia kumppanuuksia. Yhdessä on päivän aihe ja kaupunkitutkimus, niin kuin se on nyt mahdollistettu Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston yhteistyönä, maisteriohjelmana. Meillä on täällä new and old master students. We had applications from 43 countries to our master's program, and maybe you wave, some of our students are also joining us in this event. Ja aivan erityisenä kiitoksena täytyy sanoa kaupunginjohtajille, pääkaupunkiseudun kaupunginjohtajille, jotka yhteensä 5 miljoonan euron edestä on lahjoittaneet rahaa kaupunkitutkimukseen. Meillä on täällä myöhemmin puhumassa tuore kaupunkitalouden professori Aalto-yliopistosta, ja ollaan rekrytoimassa postdoc-tutkijoita tekemään tutkimusta kaupungin strategisista aiheista. Mutta sitten meillä on Helsingin yliopiston sisällä suhtauduttu asiaan äärimmäisellä vakavuudella, ja yliopiston sisään on perustettu erillinen kaupunkitutkimusinstituutti, jonka avajaisia me tänään täällä myös juhlimme. Kaupunkitutkimusinstituutti pyrkii kokoamaan eri oppiaineita, erilaisia näkökulmia, työskentelemään yhdessä siten, että meidän hankkeet ei enää pääty rahoituksen loppuessa, vaan me saadaan aikaan aito tutkimus- ja opetusyhteisö, johon myös ulkopuoliset kumppanimme on tervetulleita. Me uskotaan siihen, että kohtaamisten, keskusteluiden, haastavienkin keskusteluiden kautta kaupunkikysymykset onnistutaan nostamaan paitsi kansalliselle agendalle, myös kansainväliselle agendalle. Vastaavan kaltaisia instituutteja on perustettu parhaisiin yliopistoihin ympäri maailmaa. Mulla olisi tuossa semmoinen hieno lineaarinen kurvi, joka on hyvin jyrkkä.
me ollaan tehty benchmark-tutkimus kansainvälisistä vastaavista toimijoista, ja aika on vähintäänkin nyt aloittaa tämä, ja mä olen hirvittävän iloinen, että se tapahtuu pääkaupunkiseudulla yhteistyössä. Onnellinen omasta yliopistostani, ja meillä on täällä paikalla kaksi vararehtoriakin, joista toisen nyt pyydän sanomaan ennen kuin annetaan kaupunginjohtaja Jukka Mäkelälle puheenvuoro, oma tervehdyksensä. Tämä on hieno paikka tämän jälkeen. Kaupungit eivät toivottavasti ole enää entisellään. Onnistutaan tuomaan se kansainvälinen osaaminen, kansalliset voimavarat, pitkäaikainen kokemus ja tutkimus yhteen. Ja sen jälkeen kaupunkielämä on varmasti kaikille meille hyvinvointivaltion luomassa rakenteessa entistä ehompaa. Mutta tulisiko Paula vai tuutte kummat? Ihanaa! Joo, kiitos Mari. Minä olen siis Helsingin yliopiston tutkimuksesta vastaava vararehtori Paula Eerola. Ja tässä jag har vid min sida. Tom, också kul. Cool. Ja, ja. Prorektor med ansvar för bland annat fastigheter och campusutveckling. Och svenskspråkighet. Tvåspråkighet. Ja, ursäkta. Eli tässä olemme kaksin kappaleen ihan sen takia, että kaupunkitutkimus on, se on ensinnäkin yksi Helsingin yliopiston uusia painopistealoja, ja se on monitieteistä tutkimusta, ja koska meillä tutkimus edistyy jatkuvasti uusien nykyisten alojen tämmöisissä saumakohdissa, liittymäkohdissa, ja kaupunkitutkimus on aivan erinomainen esimerkki siitä, miten vanhoista vakiintuneista tutkimusaloista syntyy jotain uutta, kun niitä tuodaan yhteen. Meillä on sosiaalitieteitä, ihmistieteitä, luonnontieteitä, geotieteitä, meillä on taidetta, arkkitehtuuria, ja tästä tällaisista törmäytyksistä syntyy sitten uutta tutkimusta ja myöskin uutta vaikuttavuutta. Ja sen takia tämä kaupunkitutkimus kuuluu myöskin luontevasti meille, meidän eri toimialoihin, koska ei pelkästään tutkimukseen, vaan se, että miten Helsingin yliopisto vuorovaikuttaa ympäröivän yhteiskunnan, kaupungin ja myöskin laajemmin alueiden kanssa. Ja vararehtori Böling sitten vastaa erityisesti tästä meidän esimerkiksi kampuskehittämisestä, yliopiston kehittämisestä laajemminkin. Mutta ihan noin vielä sen verran tästä kaupunkitutkimuksesta ja kaupunkien asemasta noin yleisemmin ihan pari sanaa. Että jos katsotaan, meillä Suomen maassa on tällä hetkellä, opetusministeriö on asettanut tavoitteet, että meillä tulisi tutkimuksen ja kehityksen osuus meidän bruttokansantuotteesta. Tavoite on nostaa se 4%. Ja tällä hetkellä me ollaan sellaisessa 2,8%, eli siinä on vielä tekemistä. Mutta itse asiassa, jos katsotaan alueita, niin Helsingin pääkaupunkiseudun alue on jo siellä lähempänä sitä 4%. Eli ja me ollaan samalla tasolla kuin Tukholman alue ja Kööpenhaminan alue, Loslon alue. Eli silloin me halutaan edistää sitä, että pääkaupunkiseutu laajemminkin toimii myöskin tutkimuksen ja kehityksen ja sitä kautta koko kansakunnan hyvinvoinnin moottorina ja edistäjänä, niin että toimitaan tässä koko Suomen maan etunenässä. Mutta näillä sanoilla oikeastaan haluaisin vielä onnitella tätä kaupunkitutkimusinstituuttia, ja tämä on hieno asia, joka on tässä lähdössä käyntiin, ja erityisesti tietysti kiitämme kaikkia, jotka ovat tässä mukana, sekä Aalto-yliopisto, meidän kollegat sieltä, ja kaupungit ja muut toimijat, jotka ovat tässä mukana. På svenska talar man om urban forskning. Och det är bra kanske att komma ihåg att Helsingfors universitet fungerar på 4 olika campus. Vi har
verksamhet i hus som är byggda på 1800-talet. Vi har verksamhet i hus som byggs nu och som vi planerar. Och speciellt de campusområden som kommer att växa, tänka närmast på Vik, så är det viktigt att vi är med och undersöker de processer, hur man får en fungerande miljö där universitet, företag, boende kan fungera bra tillsammans. Därför är vi väldigt glada att det här institutet öppnas så att vi är starkt med tillsammans med städerna i huvudstadsregionen. Tack. Kiitos. Ja tosiaan kaupunkitutkimusinstituutilla on uudet nettisivut ja niistä sieltä löytyy tietoa sitten sekä ihmisistä että tutkimuksesta, jota siellä tehdään. Mutta nyt annetaan puheenvuoro kaupunginjohtaja Jukka Mäkelälle. Ole hyvä. Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, arvoisat vieraat, minä damer och herrar, ärade gäster. Ensinnäkin Espoon, Helsingin, Vantaan ja Kauniaisten puolesta suuri kiitos sekä kaupunkiakatemialle että kaupunkitutkimusinstituutille. Että siitä yhteistyöstä, mitä meillä on jo ollut, ja kaupungit suhtautuu tähän tosi suurin odotuksin. Että kaupungit on tosiaan panostanut tähän kokonaisuuteen 5 miljoonaa euroa ja me odotetaan sillä, että me saadaan tuloksia ja vaikuttavuutta ja erittäin hyvää yhteistyötä. Niin kuin Mari Vaattovaara totesi, tämä teema yhdessä niin sopii meille valtavan hyvin. Mä toivon todellakin, että me päästään siinä yhteistyössä konkretiaan. On kertonut semmoista vitsiä, että kun Aalto-yliopiston kanssa aloiteltiin yhteistyötä 2010 ja 2011, niin tarjosin rehtori Tuula Teerelle semmoista ajatusta, että Espoon kaupunki avaa kaiken palveluiden järjestämisen ja johtamisen avoimeksi tutkimusalustaksi Aalto-yliopistolle. Sitä pidettiin hyvänä avauksena ja sille sai suuret aplodit ja me skoolattiin sille rehtorin kanssa. Sitten kun oli kolmas kerta samanlainen tilaisuus, missä me pidettiin samat puheet ja skoolattiin, niin mun oli pakko todeta rehtorille, että on tosi kiva skoolata Tuula sun kanssa, mutta tästä kaupunginjohtajan ja rehtorin yhteistyöstä, niin tästä ei kyllä vielä synny mitään. Mä toivon, että me tänäänkin päästään skoolaamaan, mutta erityisesti mä toivon, että me on opittu tästä asiasta sillä tavalla, että päästään niihin oikeisiin aiheisiin. Meillä on siihen valtavan suuri tarve. Mulla on tässä esityksessä yksi kalvo. Se on tuossa näkyvillä. Siinä on aika selkeä viesti Espoosta. Meillä on kasvu ollut sellaisella kulmakertoimella, että suurilleen siinä aikana, kun itse on elänyt, niin Espoon väkiluku on 10-kertaistunut. Se on nyt 280 000 ja alin arvio vuoteen 2050 on 400 000. Tämän koko Helsingin seudun osalta se tarkoittaa sitä, että sitten silloin vuonna 2050 niin koko Helsingin seudulla on 2 miljoonaa asukasta. Tuo isompi kuva kertoo siitä, että Espoo kasvoi noin vuoteen 2000 asti maassamuuton ja syntyvyyden enemmyyden kautta. Ja sitten vuonna 2000 se kääntyi siihen, että nyt Espoo kasvaa maahanmuuton ja syntyvyyden enemmyyden kautta. Että jo tänä vuonna todennäköisesti niin yli 80% meidän väestön kasvusta on vieraskielistä. Ja sehän tietenkin haastaa tätä meidän kaupungistumista tosi paljon. Ja kolmantena kuvana on sitten, siinä on tämä Etelä-Suomen työssäkäyntialue. Ehkä pitäisin sitä parempana, että siinä olisi koko Suomen työssäkäyntialue. Mutta meidän pitää ikään kuin Suomessa miettiä, että miten tämä kokonaisuus hyvin pelaa. Eli meillä on suuret haasteet tälle kaupungistumiselle. Espoon kasvutarina
Se on ollut tätä kaupungistumistarinaa, jota me on tehty ja toteutettu. Ja jotta me pystyttäisiin tämä kasvu pitämään kestävänä, niin me todellakin tarvitaan kaupunkitutkimusta, laadukasta kaupunkitutkimusta ja todella toimivaa yhteistyötä. Me ollaan Suomessa, niin jos ajattelee vaikkapa maaseudun kehittämistä, niin meillä on satoja hyllymetrejä laadukasta ja sielukasta tutkimusta maaseudun kehittämisestä, joka on tehty yhdessä toimijoiden kanssa. Mutta jos sitä verrataan siihen kaupunkitutkimukseen, niin tilanne on tosi kehno, että meidän on välttämättä päästävä tässä eteenpäin. Et itse asiassa näen niinkin pitkälle tai arvioin, että näitä suuria uudistuksia, mitä Suomessa on yritetty viedä eteenpäin, onpa ne sitten kuntauudistuksia tai sote- ja maakuntauudistuksia, niin niissä on epäonnistuttu melko surkeasti kaupunkien osalta. Ja mä olettaisin, että se suurelta osalta johtuu siitä, että semmoista tasokasta ja laadukasta kaupunkitutkimusta ei ole ollut käytettävissä. Monet valmistelijat on joutunut tyytymään lobbareihin. Lain valmistelussa ei ole ollut käytettävissä semmoista laadukasta kaupunkitutkimusaineistoa, millä olisi näiden isojen kaupunkien osalta pystytty miettimään tätä kehitystä niin, että ne ehdotukset olisi ollut hyviä. Et siitä meidän pitää päästä eteenpäin. Paljon huomiota on saanut tämmöinen C21, 21 suurimman kaupunginjohtajakokous. Se on ehkä leimaantunut aika paljon tähän sote-uudistukseen, mutta itse arvioisin niin, että niissä kokouksissa niin ehkä merkittävin anti on ollut se, että kun meillä kaupunginjohtajilla on tapana kehua retostaa sillä omalla kaupungillaan, niin niissä tapaamisissa niin on ollut käsin kosketeltava ikään kuin se vertaistuen ja yhteistyön tarve, mitä kaikki kaupunginjohtajat tarvitsee tässä uudessa kaupungistumisen aallossa. Et se taisi olla Rovaniemen kaupunginjohtaja, joka kysyi minultakin, että mitä se nuori uusi väki, että mitä ne oikein näiltä kaupungeilta haluaa. Et se kaupungistumiskehitys, mitä nyt on tapahtumassa, niin se ei koske vain niitä kaupunkeja, missä väkiluku kasvaa voimakkaasti, vaan se koskee ikään kuin kaikkia kaupunkeja ja haastaa tosi paljon. Ja Jätkäsaari on mitä parhain esimerkki siitä, että jos ennen kaupungistuminen oli sitä, että ehkä muutettiin maalta kaupunkiin, niin nyt se kyllä tarkoittaa paljon erilaisia asumismuotoja ja toimintatapoja ja käyttäytymistä, asumisen, palveluiden, työpaikkojen kytkeytymistä yhteen, mitä kaikkea se sitten tuokaa tullessa. Että kyllä sen koko C21-verkoston suora viesti on se, että me todellakin tarvitaan laadukasta, tasokasta, kansainvälistä kaupunkitutkimusta. Että ehkä sillä tavalla, kun tässä kaipattiin, että eduskuntahan ei keskustele kaupungistumisesta eikä kaupunkipolitiikasta. Tosin en ehkä pelkästään siihen sitä painottaisikaan, että itse näen, että se on vähän vanhakantaista ajatella niin, että kaupunkipolitiikkaa tehtäisiin vertikaalisesti siten, että hallitus miettii, maakunnat miettii ja sitten ohjeistaa kaupunkeja. Kyllä se oikeasti menee horisontaalisesti globaalissa kaupunkien verkostoissa se kehittäminen. Ja siihen me tarvitaan sitä tasokasta, laadukasta, kansainvälistä tutkimusta. Ehkä nostaisin vielä yhden ison kysymyksen myöskin ja haasteen tälle kaupunkitutkimukselle, minkä puute niin kuin erityisesti vaikeuttaa meidän esimerkiksi palvelujärjestelmien ja palveluiden kehittämistä, on se, että tuosta käyttäjälähtöistä kaupunkitutkimusta meidän palvelujärjestelmistä, niin sitä yksinkertaisesti ei ole olemassa. Et jos me ajatellaan, että mitä se disruptio kaupunkien palveluiden kannalta tarkoittaa, niin minun ajattelussa se tarkoittaa asukas, asiakas ja käyttäjälähtöisyyttä.
Et se disruptio tarkoittaa sitä, että niitä palveluita, jotka aikaisemmin on toiminut asukkaiden ja asiakkaiden kannalta huonosti, niin pystytään nyt digitalisaation keinoin parantamaan. Että oikeastaan tämä disruptio, niin se saa käyttövoimansa käyttäjälähtöisyydestä. Et jos me ajatellaan vaikka liikennettä palveluna, mikä varmaan muuten tulee kyllä haastamaan tätä Jätkäsaartakin, mutta jos me ajatellaan liikennettä palveluna, me tehdään Espoota 5 kaupunkikeskuksen mallilla raiteisiin tukeutuen, niin kyllä se on niinku hankala, että se on niin järjestäjälähtöistä sen liikenteen organisointi, että se on niinku nimikin sanoo, että se on valtion rautatiet, että oikein sieltä ylhäältä katsotaan, että ketä siellä alhaalla alamaisia on ja kun oikeasti pitäisi miettiä, että miten käyttäjälähtöisesti niitä liikennepalveluja tehdään. Ikävä kyllä meillä on vähän samaa jähmeyttä meidän omassa HSL:ssä, mutta että meidän pitää ikään kuin siihen liikennepalveluunkin tätä käyttäjälähtöisyyttä saada mukaan. Et kovat on odotukset ja en odota tietenkään, että tuloksia syntyisi heti. Pidän erityisesti tärkeänä sitä, että meille syntyy semmoinen yhteisö, missä me opitaan ja tehdään tätä asiaa yhdessä. Että se kaupunkitutkimus täytyy olla niin, että se on, tarkastelee asioita siten, että ne on sekä taloudellisesti, ekologisesti, sosiaalisesti ja kulttuurisesti kestäviä. Ja siinä tutkimuksessa meidän kaupunkien pitää olla alustana, koska muuten ikään kuin konkreettisia tekemisiä ja tuloksia ei synny. Mä ehkä lopetan tähän pieneen kevennykseen siitä ikään kuin yhteisön merkityksestä ja samalla pääsen vähän kehuskelemaan Espoota. Me osallistuttiin oikeastaan koko viime vuosi ja alkuvuosi tämmöiseen kansainväliseen kilpailuun, The Most Intelligent Community in the World. Kesäkuussa oltiin Lontoossa finaalissa. Se oli sinänsä iso ponnistus. Hakemus oli ton paksunen ja 7 finalistia. Evaluaattorit oli viikon täällä paikalla ja 200 kaupunkia haki sitä. Edellisen kerran Melbourne voitti sen. Edellinen eurooppalainen voittaja oli Eindhoven Hollannista. Niin siitä kilvoiteltiin ja sitten Lontoossa, kun oltiin siellä lavalla ja olin arvioitsijien roustattavana, niin kerroin, että tämä on ollut mulle hankala harjoitus. Että mä olen ollut Espoon valtuustossa ja valtuuston puheenjohtaja, kaupunginhallituksessa ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja kaupunginjohtaja. Tosin kyllä tämä sama pätee muistaakseni siihen Helsingin valtuustoonkin, missä olin, niin että mun on tosi vaikea peilin edessä, kun mä oon harjoitellut, niin mun on ollut tosi vaikea sanoa, että Espoon kaupunki on maailman älykkäin kaupunki. Vieläkin näköjään ottaa vähän voimille. Meistä kaikki tietää, että kun näitä hommia tehdään, niin ne ei aina tunnu maailman älykkäimmiltä. Mutta sitten kun se kääntää niin, että the city of Espoo is the most intelligent community in the world year 2018, ja sen kääntää yhteisöön, niin kuin mä käännän sen oikeastaan koko Suomessa. Et silloin kun me otetaan mukaan meidän ihmiset, koulutetut ihmiset, meidän yhteisöt ja yritykset, niin silloin me saadaan siitä ikään kuin hyvä paketti. Espoossa se tarkoittaa tietenkin sitä, että meillä on Aalto-yliopisto ja sen opiskelijat ja tutkijat ja professorit, on startup-saunat ja slassit, on sen ympärillä Nokia ja 5G ja koneen älykkäät hissit, on hyvin koulutettu väestö ja sitten alustana on suomalainen palveluyhteiskunta, hyvinvointiyhteiskunta, missä on hyvät palvelut ja hyvät koulut maailman parhainen oppimistuloksineen ja erittäin niin kuin vahva sitoutuminen kestävän kehityksen edistämiseen. Sitten kun meillä on siinä yhteisössä kaikki nämä elementit, niin sitten me ollaankin Suomessa todella kilpailukykyisiä. Ja
Mä näen tässä samalla tavalla kuin jos teemana oli tämä yhdessä, niin musta on ratkaisevan tärkeää, että kun tätä kaupunkitutkimusta viedään eteenpäin kaupunkiakatemiassa ja kaupunkitutkimusinstituutissa, että me pystytään luomaan semmoinen yhteisö, joka oikeasti tekee siinä sellaista yhteistyötä, että me pystytään yhdessä rakentamaan kestävämpää Suomea. Onnea matkaan. Kiitos. Kiitos. Ja sitten seuraavan puheenvuoron saa asuntomessujen toimitusjohtaja Harri Tuomaala. Siellä olet. Kiitoksia. Hyvät kutsuvieraat RDS:stä. On ilo olla edessänne ja ennen kaikkea todistaa sitä poikkitieteellistä ja sanotaan uutta yhteistyömallin syntyä ja lämpimät onnittelut ennen kaikkea päivän pääteemalle ja syntyvälle instituutille ja osallisille, jotka ovat tämän syntymiseen vaikuttaneet. Miksi olemme täällä ja miksi olemme niin nöyrän ylpeitä siitä, että saamme tehdä tätä yhteistyössä myös akateemisen maailman kanssa, on oikeastaan syyt johtavat 50 vuoden taakse siihen päivään, kun Osuuskunta Suomen asuntomessut perustettiin toimijana, voittoa tavoittelemattomana, yleishyödyllisenä toimijana, niin kuin me tänä päivänä olemme edelleen. Ainoana tehtävänä synnyttämään ja vaalimaan asuinalueita, missä ne asiakkaat, asukkaat ja käyttäjät, niin kuin kaupunginjohtaja Mäkelä tuossa äsken totesi, niin miten me pystymme edesauttamaan ja työntämään eteenpäin sitä hyvinvointia, mitä Suomessa on. Tänä päivänä suomalaiset itse kokevat asukkaan näkökulmasta asuvansa parhaiten maailmassa ja olemme lähteneet viime vuosina myös penkomaan vanhoja asuntomessualueita, mistä myös löydämme erilaisia syitä siihen, että mistä hyvinvointi syntyy, ja olemme myös tulleet siihen tulokseen, että me ymmärrämme aivan liian vähän, me emme tähän itse pysty, minkä takia myös olen ylpeä ja iloinen siitä, että minkälaista yhteistyötä ja toimintaa löytyy akateemiselta maailmalta, mitä ilman muuta seuraamme ja tarvitsemme myös ymmärtää, ollessamme hankkeissa mukana, missä synnytetään uusia asuinalueita Suomeen. Suomen asuntomessut ei ole tapahtumaorganisaatio, ja minkä takia me olemme täällä Jätkäsaaressa kaupunkielämää tapahtumassa, on se, että me synnytämme yhdessä kumppaneiden kanssa, niin kuin Helsingin kaupungin kanssa, ympäristöministeriön kanssa, akateemisen yhteisön kanssa, Jätkäsaaren kaupunkielämää tapahtumaan. Me toimimme alustana, toivottavasti hyvin monille eri toimijoille testata, kokeilla, tuoda esille uutta ja sitä kautta saada myös asukkaat mukaan ja tähän keskusteluun kertomaan, että minkälaista se elämä on. Eli jos oikeastaan laittaa pähkinänkuoreen, niin asuntomessut testaa asukkaiden kanssa ja toimijoiden kanssa, että minkälaisia elämän ja asumisen ratkaisuja me Suomessa nyt ja tulevaisuudessa tarvitsemme. Tätä tavoitetta me jahtaamme käytännössä neljällä toimintamallilla tänä päivänä, jatkuvalla toimituksellisen median yhteistyöllä, tutkimusmaailman yhteistyöllä, asuntomessuhankkeilla, mitä on vajaa 10 vuotta eteenpäin aina tiedossa, tämän tyyppisellä nyt ensimmäistä kertaa tehtävällä rakennetun kaupunkiympäristön tapahtumalla, ja unohtamatta myös valtakunnallisena toimijana pieniä kuntia, jotka painii rakennemuutoksen kanssa erityisen voimakkaasti, niin miten pystymme tukemaan heitä myös sitten vaikeassa tilanteessa. Ja nämä ei ole tapahtumavetoisia hankkeita, vaan vain ja ainoastaan tavoitteena on löytää ratkaisuja, kokeiluita ja innovaatioita testiin asti, mitkä edistää hyvää elämää ja asumista. Tämän sanottua niin vielä lämpimät onnittelut tosiaan illan päätähdille, kaupunkitutkimusinstituutille, ja lämmin kiitos, että olette kanssamme täällä. Ja jatketaan keskustelua tästä. Kiitos. Joo, kiitos asuntomessuille. Ilo olla täällä. Ja sitten seuraavaksi Jenni Airaksinen, Kuntaliiton tutkimus- ja kehitysjohtaja. Ole hyvä. Kiitos ja mahtavaa puhua täällä kaupunkien tutkimuksen ja tulevaisuuden tilaisuudessa. Mä en nyt sinänsä ehkä tässä esittele, että minkälaisia kaupunkitutkimussysteemeitä meillä tällä hetkellä Kuntaliitossa on käynnissä, vaan puhun ehkä hiukan enemmän siitä, että
mikä ja mitä edellyttää se, että me oikeasti päästäisiin sellaiseen yhteiskuntaan, jossa kaupungit, tutkimus ja olisivat aidossa dialogissa ja pystyisivät tuottamaan jotain lisäarvoa uudenlaisella tavalla. Ja sitä voidaan ihan ensimmäisenä kaupunkien osalta perustella sillä, että kaupungeille sovitellaan ratkaisija viittaa todella isoissa yhteiskunnallisissa kysymyksissä. Kansallisvaltioilla on hieno kyky tehdä tietynlaisia asioita, mutta joissain kaupungit näyttää olevan etevämpiä. Ja tämä ilmiöpohjaisuus, joka tästä seuraa, on sellainen, joka edellyttää myös tutkimusmaailmalta reagointia. Vaikka meillä on mahtavaa syvään tieteelliseen ymmärrykseen ja osaamiseen perustuvaa tutkimusta, niin ehkä meidän suurimpana haasteena on se, että me kaivaudutaan sieltä tieteellisistä poteroista ulos ja liittoudutaan yhteen tuottamaan ratkaisuja nimenomaan tällaisiin ilmiöpohjaisiin ongelmiin, jotka eivät kunnioita, eivät tieteenalarajoja, eivätkä kaupunkien hallintokuntarajoja, eivätkä edes kaupunkien rajoja, saati kansallisvaltioiden rajoja. Tutkimus ja opetus, mihin Mari hienosti viittasi, on tosi tärkeää, mutta ihan yhtä tärkeää on se, mitä me tavoitellaan sillä tutkimuksen ja opetuksen uudenlaisella organisoinnilla. Ja mun näkökulmasta, kun mä tulen Kuntaliitosta, niin tehtävänä täytyy olla kaupunkien kapasiteetin vahvistaminen. Se tutkimus, joka pystyy tuottamaan uudenlaista kapasiteettia kaupungeille, tulee niin kuin muuttamaan tätä maailmaa todella paljon. Se tarkoittaa sitä, että kaupungeissa pitää tavoitella parempaa tietoon perustuvaa kehittämistä, parempaa tietoon perustuvaa päätöksentekoa ja tietenkin valmistelua. Usein me ajatellaan niin, että akateemisen maailman täytyy niin kuin kaivautua ulos sieltä yliopistolta ja muuttaa kommunikaatiotapojaan ja olla jotenkin enemmän niin kuin populaareja ja jotenkin kiinnostavampia. Mutta ihan yhtä paljon tällainen uudenlainen yhteistyö vaatii kaupungeilta. Kaupunkien pitää olla valmiita kuuntelemaan ensinnäkin sitä, mikä se tutkimuksen kautta tuleva viesti on. Läheskään kaikki tutkimus ei tule olemaan pääkaupunkiseudun näkökulmasta pelkästään kiittävää. Läheskään kaikki tutkimus ei tule olemaan sellaista, joka ratkaisee lyhyellä aikavälillä vaikkapa ensi vuoden palvelujärjestelmän muutoksen kysymyksiä, vaan se saattaa antaa avaimia siihen 10 vuoden päästä tapahtumaan niin kuin jo nyt näkyvillä olevaan palvelujärjestelmän muutokseen. Tieto ei muutu viisaudeksi automaattisesti. Vaikka me tehtäisiin hyllymetreittäin ja vaikka palavasieluisestikin sitä kaupunkitutkimusta, jos ei ole olemassa tilaa ja aikaa dialogille käytännön ja tutkimuksen välillä, ja sen lisäksi todella askeettisia määriteltyjä proseduureja, joilla se tieto menee kaupunkien hallintoon ja organisaatioihin, niin me ei voiteta tätä taistelua tästä tiedon niin kuin jalostamisesta ja tiedon soveltamisesta. Eli tarvitaan systeemit, joilla me ujutetaan se tieto sinne kaupunkien järjestelmiin. Ja itse näen, että Kuntaliitolla on tässä todella hyvä mahdollinen uusi rooli. Me pystytään jalostamaan, me pystytään kommunikoimaan, me pystytään kerään verkostoja ja tuottamaan niille merkityksellistä sisältöä. Nyt kun me saadaan vielä niin kuin tutkijat tuottamaan jatkuvaa sisältöä näille verkostoille, niin me ollaan aika mahtavassa tulevaisuuden maailmassa. No, kaupunkitutkimus voi toimia oikein isona imagotekijänä kaupungeille ja sitä kautta myös koko maalle. Olisi mahtavaa sanoa, että meillä Suomessa on maailman tutkituimmat ja ymmärretyimmät kaupungit. Mä tykkäisin sellaista viestiä käydä tuolla maailmalla kertomassa. No, vaikka Mäksy tuossa sanoi, että johtajat eivät ehkä pelkästään ratkaise tätä kysymystä, mutta kyllä johtajat esteenä pystyy olemaan monenlaiselle hyvälle yhteistyölle. Että jos kaikille meille johtajille ihan ensimmäinen viesti olisi se, että jos ei oltaisi niin kuin rikkana rokassa eikä kivenä kengässä, kun tutkimus ja käytäntö hakee uusia yhteistyösuhteita, niin voidaan päästä aika nopeastikin aika pitkälle. No, mä onnittelen ensinnäkin pääkaupunkiseutua ja toivon, että tämä ei jää tähän. Toivon, että tämä laajenee muillekin kasvaville
merkityksellisille kaupunkiseuduille tämän tyyppinen yhteistyö. Ja olen itse täysin rinnoin mukana soveltamassa kaikenlaisia uudenlaisia tapoja. Sanonkin meille kaikille, että kohti uudenlaisia tiedon kuluttamisen, tuottamisen ja jalostamisen prosesseja eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Ja nyt sitten lopuksi kuulemme ajankohtaisesta tutkimuksesta. Eli tämän illan otsikkokin oli Asukkaat, paikat ja politiikka, jotka on myös kaupunkitutkimusinstituutin isoja tutkimusteemoja. Niin nyt seuraavat puheenvuorot koskettavat muun muassa näitä aiheita. Eli kaupunki kolmesta näkökulmasta meillä on kolme tutkijan puheenvuoroa. Helsingin yliopistosta ja Aalto-yliopistosta. Ensinnä on Henrietta Grönlund, hän on kaupunkiteologian yliopiston lehtori Helsingin yliopistosta. Ja kaupunkiteologia on Helsingin yliopiston tutkimuksen ja opetuksen kehittämishanke, jossa hyödynnetään monitieteisesti eri oppiaineiden näkökulmia ja lähestymistapoja. Ja nettisivujen mukaan kaupunkiteologia ei opiskella vain luentosaleissa, vaan myös kaduilla, kirkoissa, moskeijoissa, ostareilla ja leipäjonoissa. Sitten meillä on Tuuli Toivonen, geoinformatiikan apulaisprofessori Helsingin yliopistosta. Ja Tuulin vetämässä Digital Geography Labissa on tutkittu muun muassa paikkojen saavutettavuutta ja liikkumista. Ja labissa on kehitetty paljon myös avoimen datan käyttöä kaupunkitutkimuksessa. Sitten kolmas puhuja on Tuukka Saarimaa, kaupunkitaloustieteen apulaisprofessori Aalto-yliopistosta. Tuukka on siis tosiaan nyt elokuussa aloittanut Aalto-yliopistossa kaupunkitaloustieteellistä yliopistotutkimusta on viime vuosina tehty melko vähän, johtuen varmaankin siitä, että alalla ei ole ollut professoria eikä opetusta, mutta nyt siis olet ilmeisesti Suomen ainoa kaupunkitaloustieteen professori, jos olen ymmärtänyt oikein. Eli olen esittänyt näille kaikille tutkijoille samat kolme kysymystä ja pyytänyt puhumaan niistä. Kysymys numero yksi on pääkaupunkiseudun haasteet, että mitkä on siitä juuri oman tieteen alan näkökulmasta pääkaupunkiseudun tai ehkä kaupunkien laajemminkin suurimmat haasteet nyt ja tulevaisuudessa. Kysymys numero kaksi, miten tutkimustieto vastaa tähän haasteeseen, eli pyytänyt nostamaan esille ainakin yhden hyvän esimerkin siitä, miten tutkimuksella on pyritty joko ratkaisemaan tai ymmärtämään tätä ilmiötä tai haastetta. Ja sitten kysymys kolme. Mitä emme vielä tiedä, eli mitä pääkaupunkiseudulla pitäisi tulevaisuudessa tutkia, mikä olisi kiinnostavaa. Ja nyt olkaa hyvä, otetaan nämä kaikki esitykset ihan putkeen ja sitten saa yleisökin kysyä, jos on jotain kysyttävää tai kommentoitavaa. Mutta ole hyvä Henri, että saat aloittaa, missä olet siellä. Hei vaan kaikille ja kiitos paljon, että mä sain tulla antamaan pienen kurkistuksen kaupunkiteologiaan. Myös minä olen ainoa Suomessa ja tietääkseni jopa saatan olla globaalisti ainoa kaupunkiteologian yliopiston lehtori. Pienet haasteet tässä. No niin, teologisesta tiedekunnasta siis. Monille saattaa tulla mieleen kirkkohistoria tai raamatun tutkimus, joita näitäkin teemoja meidän tiedekunnassa kyllä ansiokkaasti tutkitaan, mutta teologinen tiedekunta Helsingin yliopistossa on Euroopan suurempia teologisia tiedekuntia, jossa tehdään hyvin monitieteistä, monialaista uskonnon ja maailmankatsomusten ja arvojen tutkimusta. Meillä on ollut viime vuosina muun muassa tutkimushanke, jossa tutkittiin myötätuntoa työelämässä. Iso tekesrahoitteinen hanke, muun muassa Espoon kaupungin kanssa tehtiin hyvää yhteistyötä, kiitos siitä. Ja hyvin monenlaisia teemoja, jotka liittyy ikään kuin hyvän elämän myötätunnon monenlaisiin muihin teemoihin. Ja mä edustan siis kaupunkiteologiaa, joka tutkii näitä uskontojen maailmankatsomusten monenlaisia kysymyksiä, tätä ilmiökenttää, ikään kuin miten se risteää kaupunkikontekstien kaupungistumisen ilmiökentän kanssa. Ja näitä risteymäkohtia on toki tosi monenlaisia, mutta tänään meitä pyydettiin lähtemään näistä haasteista, ja niitä olen nyt sitten muutaman tänne valinnut. Mä oon valinnut niitä kolme. Ja aloitan tästä kasautumisesta. Kaupungithan on lähtökohtaisesti monella tavalla, niin kuin me varmasti kaikki tiedetään, hirveän positiivisia
paikkoja. Ne on tehokkaita, ne on dynaamisia, ne on luovia, ne on usein suvaitsevaisia. Paljon, paljon tosi hyvää. Valitettavasti se hyvä, mitä kaupungit pystyy tuottamaan, ei aina jakaudu kauhean tasaisesti. Hyvä kasautuu ja varsinkin huono kasautuu. Tämä on toki myös alueellinen kysymys. Mä itse tarkastelen sitä ehkä enemmän tällä kertaa ainakin yksilötasolla. Eli meillä myös pääkaupunkiseudulla, niin kuin kaupungeissa yleensäkin, on tällaisia ikään kuin huono-osaisuuden notkelmia, jonne kasautuu monenlaista kaupungin ongelmatiikkaa. Siellä on taloudellista niukkuutta, siellä on sairastavuutta, päihde, mielenterveyskysymyksiä. Myös yksinäisyydestä kärsitään tilastollisesti enemmän näissä huono-osaisuuden notkelmissa. Tähän liittyy myös eriytyminen. Sen lisäksi, että asiat kasautuu, niin me ihmiset, joilla on vähän erilaisia elämänkohtaloita, me ollaan aika eriytyneistä toisistamme. Tämä koskee hyväosaisempia ja huono-osaisempia, mutta se koskee myös erilaisia alakulttuureja. Viime vuosina on puhuttu erilaisista kuplista paljon. Tämä koskee erilaisia maailmankatsomuksia, uskontoja ja uskonnottomuuksia. Ikään kuin me jaetaan sitä kaupunkitilaa, mutta ei kuitenkaan kohdata oikeasti. Ja kun me ei kohdata oikeasti toisia tai niitä ehkä niin kuin oletettuja erilaisia toisia, siitä helposti seuraa ennakkoluuloja. Ennakkoluuloista seuraa empatiakuiluja ja solidaarisuusvajeita. Me tiedetään esimerkiksi, että ne ihmiset, joille on elämässä käynyt hyvin, niin tilastollisesti useammin uskoo, että köyhyys on ihmisen oma syy ja vastaavasti, että menestys on oma ansio. Me tiedetään, että rasistiset asenteet heikkenee silloin, kun ihmisillä on aitoa vuorovaikutusta toiseen kulttuuritaustaan kuuluvan ihmisen kanssa. Suomen menestystarina, myös kaupunkien menestystarinat rakentuu solidaarisuudelle, luottamukselle. Ja nämä empatiakuilut ja solidaarisuusvajeet syö koko sitä pohjaa, mille Suomen menestys on rakennettu. Myöskään kestävä kaupunkikehitys ei voi rakentua sosiaalisesti kestämättömälle pohjalle. No, aikamoisia haasteita. Jokainen varmaan on lukenut näistä syrjäytymismääristä, esimerkiksi nuorista miehistä, minkälaisia määriä siellä on. Mitä tutkimus voi tehdä, miten tutkimus vastaa. Ehkä emme voi yksin vastata, vaikka paljon tutkitaankin. Tietysti näitä kysymyksiä tutkitaan monilla kentillä, sosiaalipolitiikan, terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen monissa paikoissa. Mutta mitä me tehdään sitten kaupunkiteologiassa? Teologinen tiedekunta tutkii monella tavalla esimerkiksi uskontojen rooleja konflikteissa, myös konfliktien ratkaisuissa. Tutkitaan erilaisten maailmankatsomusten välistä dialogia. Mutta minä haluan tähän nostaa kaksi omaa hankettani, jotka tarkastelee osallisuuden kysymyksiä. Oikeastaan voisi sanoa tällaista osallisuuden luomiseen pyrkivää aluskasvillisuutta kaupungissa. Toinen näistä on kaupunkilainen köyhyys tänään, Jane ja Aatoserkon säätiön rahoittama hanke, ja toinen osallistavat yhteisöt -verkostohanke, jota johdan yhdessä professori Juho Saaren kanssa. Ja me näissä pyritään menemään sinne, tai pyritään vaan ihan oikeasti mennään sinne ruohonjuuritasolle, katsomaan, mitä niissä huono-osaisuuden notkelmissa tapahtuu ja erityisesti mitä hyvää osallisuutta luovaa niissä tapahtuu. Minkälaista yhteisöllisyyttä siellä luodaan, miten voidaan päästä kiinni osallisuuteen. Nämä on usein uskonnollistaustaisia, arvopohjaisia, ideologisia yhteisöjä, jotka siellä toimii, kristillistaustaisia säätiöitä, seurakuntia ja sitten myös yhdistyspohjaisia ja myös niin sanottuja neljännen sektorin toimijoita, joissa kansalaiset ilman virallista organisaatiota tukee toinen toistensa. Me katsotaan näissä kahdessa hankkeessa vähän eri tavalla, mutta samaa ilmiötä, samantyyppisiä yhteisöjä, katsotaan missä niitä on. Miksi ne ovat siellä, missä ne ovat? Tämähän on hyvin fragmentaarista kenttää. Mitä ne tekevät? Minkälaista osallisuutta siellä mahdollisesti muodostuu? Minkä vuoksi? Miltä nämä huono-osaisuuden notkelmat näyttää näiden yhteisöjen, osallistavien yhteisöjen työntekijöiden näkökulmasta? Ja myös mennään sinne ihan näiden heikossa asemassa olevien ihmisten kävijöiden luokse ja lähdetään katsomaan, että minkälaista kokemusta heillä on siitä toiminnasta. Myöskin pyritään katsomaan tilastollisesti tai kyselytutkimusten kautta, miten tämä toiminta, sen rakenteet, käytänteet vaikuttaa heidän terveyteen ja hyvinvointiin. Ja meitä pyydettiin näissä tutkimapuheenvuoroissa myös kertomaan, mitä jo tiedetään tai mitä jo aavistellaan. Voisin sanoa, että me ollaan hankkeissa ehkä siinä vaiheessa, että me vähän tiedetään ja osin
hypoteesinomaisesti arvellaan, mutta sen voin sanoa, että tätä osallisuutta siellä huono-osaisuuden notkelmissa todella luodaan, sitä tapahtuu. Ja se on tietyllä tavalla ihan hirvittävän arkista. Se ei ole helppo, mutta se on tietyllä tavalla hirvittävän yksinkertaista. Se on aivan taatusti, se on mahdollista, hyvin mahdollista ja helppoa siihen nähdä, miten vakavasta ongelmasta ja laajasta puhutaan taloudellisesti ja inhimillisesti. Vähän kliseisestikin voisi sanoa, mutta se on kuitenkin totta, että se osallisuus kaikessa yksinkertaisuudessa on sitä, että nämä ihmiset tulee nähdyksi ihmisinä näissä paikoissa. He ei tule nähdyksi diagnoosien kautta, ei sosioekonomisen statuksen kautta, vaan ihmisinä. Toinen asia on se, että he saa kuulua johonkin. On joku yhteisö, joku paikka, jonne he kuuluu, joka tuo merkityksellisyyttä, jossa on välittämisen kokemus. Ja kolmas on vielä se, että on joku paikka, missä nämä ihmiset kokee, että heillä itsellään on jotakin annettavaa. Tämä me tiedetään tässä vaiheessa. Me jatketaan toki erilaisilla aineistoilla tutkimusta vielä, mutta mä halusin tähän loppuun, kun kysyttiin, mitä emme vielä tiedä, mitä pitäisi tutkia, niin ehkä laajemminkin nostaa tämän niin kuin kihinän, mitä kaupungeissa tapahtuu siellä epävirallisessa maailmassa, epävirallisessa sektorissa. Me tutkitaan paljon kaupunkien virallisia käytänteitä, hyvinvointipolitiikkaa, ikään kuin lakisääteisiä asioita, niin kuin pitääkin, mikä on tosi arvokasta. Mutta kansainvälisesti aivan valtava tutkimuskenttä, kolmannen sektorin toiminta, kansalaisjärjestötoiminta on Suomessa aivan alitutkittua. Me ei tiedetä aivan perusasioitakaan meidän yhdistyskentästä esimerkiksi, mistä se koostuu ja millainen se on. Ja tätä meidän kyllä kaupungeissakin pitäisi tutkia enemmän, meidän pitäisi ymmärtää sitä paremmin. Yksi esimerkki, miten laajasta ilmiöstä on kyse, on vaikkapa vapaaehtoistoiminta, siis se, mitä ihmiset tekee vapaaehtoisesti omalla ajallaan. Tämä koskettaa niin suurta osaa suomalaista, että puolet suomalaisista osallistuu tähän toimintaan vuositasolla, ja silti me tiedetään siitä aivan hirvittävän vähän. Ja kun me vielä saadaan tarkempaa tietoa niistä osallisuuden mekanismeista, niin tämä sijoitus on varmasti olisi sen arvoinen. Tässä kaikki. Kiitos. Ja sitten Tuuli Toivonen, ole hyvä. Joo, hei kaikille ja hyvää perjantai-iltapäivää munkin puolesta. Tosi suuri ilo olla täällä kaupunkitutkimusinstituutin avajaisissa ja tietysti myös Jätkäsaaressa, koska tämä on kiehtova paikka ihmisille, jotka on kiinnostuneet kaupungista ja kaupunkien tulevaisuudesta, myös liikkumisesta ja siitä, että kuinka ihmiset käyttää tilaa. Ja mä oon geoinformatiikan professori, apulaisprofessori geotieteiden ja maantieteen laitoksella, ja ajattelin, että kerron teille vähän meidän Digital Geography Lab tutkimusryhmän tutkimuksesta tai tutkimuksista saavutettavuuteen, kestävään kaupunkiliikkumiseen ja sitten tavallaan niin kuin paikkojen luomiseen liittyen. Ja erityisesti katson kaupunkia ja meidän ryhmässä kaupunkia katsotaan yleisesti ottaen tavallaan niin kuin tämmöisillä massadatan kakkuloilla, jos niin voi sanoa. Eli aineistosta käsin uusia aineistoja hyödyntäen matkapuhelinaineistosta sosiaalisen median aineistoihin ja niin edelleen. Ja monitieteisesti meillä on suojelubiologeja, humanisteja, kielitieteilijöitä ja sitten tietysti maantieteilijöitä ja tietojenkäsittelytieteilijöitä tässä työssä mukana. Ja meitä on rahoitettu pitkään kaupunkien toimesta. Me ollaan tehty yhteistyötä kaupunkien kanssa ja sitten pyritty julkaisemaan meidän tulokset ja myös työkalut ja aineistot sillä lailla, että niitä pystyttäisiin hyödyntämään kaupunkien käytössä. Ja tämä on jotenkin ollut kauhean innostavaa, hedelmällistä meidän mielestä, ja senkin takia ehkä tämä kaupunkitutkimusinstituutin perustaminen on innostavaa, että toivotaan, että sen tyyppinen kehitys jatkuu edelleen ja sille tulee uusia mahdollisuuksia. Mutta kun miettii sitä, että mikä meitä tutkimuksessa innostaa, mitkä on niitä pääkaupunkiseudun haasteita esimerkiksi, joita me ollaan pyritty ymmärtämään tällä alueella toimiessa, niin on tietysti myös, tai tämä Jukka Mäkelänkin mainitsema, valtavan nopea kasvu, väestönmuutos ja sitten jonkunlainen munkinlainen yhteiskunnan muutos, liikennejärjestelmien muutos sen nopean kasvun osana, mutta sitten myös tavallaan niin kuin asenteiden muutos ja se, että miten me ihmiset toimitaan, miten me käytetään palveluita ja minkälaisia mahdollisuuksia meillä on esimerkiksi tässä ympäristössä, jota meille suunnittelijat suunnittelee, rakentajat rakentaa, niin miten me täällä sitten oikeasti toimitaan. Ja yhtenä
esimerkkinä siitä on meidän Helsingin apulaispormestarin esille nostama tämmöinen yökaupunki esimerkiksi. Eli se, että meidän kaupungit kehittyy hyvin uudenlaiseen suuntaan. Ihmiset toimii eri lailla kuin ennen, ei enää niin kuin 9-5 periaatteella, vaan rytmit muuttuu, ihmisten työskentely on yksilöllisempää, ja se tarkoittaa myös sitä, että ihmiset hyödyntää kaupunkia ja toimii ehkä yksilöllisemmin kuin aikaisemmin. Meillä on erilaisia vähemmistöjä, jotka arvostaa erilaisia asioita ja hyödyttää kaupunkia tai käyttää kaupunkia eri lailla. Ja näitä me ollaan jotenkin yritetty ymmärtää ihan niin kuin tosi yksinkertaisen esimerkin tarjoilen tässä kuvassa, joka valitettavasti näkyy ehkä vähän huonosti, mutta tässä on siis meidän vanha tämmöinen saavutettavuuskartta, joka on laskettu autoilulla ja joukkoliikenteellä, missä on Helsingin tai pääkaupunkiseudun saavutettavimmat alueet, parhaiten saavutettavat alueet. Ja ne nyt on tuolla Helsinginniemellä, kun katsotaan joukkoliikennettä, aika niin kuin ei yllätyksellisessä sijainnissa, mutta sitten kun me katsotaan vastaavaa karttaa autolla, henkilöautolla parhaiten saavutettavat alueet, niin ne onkin tuolla kehäteiden varsilla. Jos kaupunkia tuntee, tämä ei ole ollenkaan yllättävää, mutta tämä ehkä meille tuo viestiä siitä, että riippuen siitä, että millä kulkuvälineellä esimerkiksi on liikkeellä, niin kaupunki ja kaupungin saavutettavuus, kaupungin paikat tavallaan näyttäytyy ihan erilaisena. Että tämä niin kuin kaupungin maisema, saavutettavuusmaisema tästä paikasta katsoen on erilainen, jos olen tullut pyörällä niin kuin olen, tai jos olen tullut joukkoliikenteellä, tai jos olen tullut jollain muulla kulkutavalla. Ja silloin tämän moninaisuuden ymmärtäminen ja sen ymmärtäminen siten, että sitä laskennallisestikin voidaan lähestyä, on meille ollut tärkeää. Ja me ollaan pyritty mallintamaan paitsi tällaista niin kuin monikulkutapasta liikkumista, niin sitten myös dynaamista liikkumista, huomioiden vähän sitä, että miten kellonaika esimerkiksi vaikuttaa lähipalvelujen saavutettavuuteen tai ylipäätänsä palvelujen saavutettavuuteen. Ja se on kiinnostavaa, miten valtavat erot siinä on. Tietysti ei yhtään yllättäen päivän ja yön välillä, mutta jos ajatellaan, että yhteiskunta kehittyy kohti sellaista, jossa ihmiset myös poikkeuksellisina aikoina toimii, niin tietysti meidän pitäisi nähdä kaupunki myös jonain muuna kuin kello 12 hetkenä arkena. Ja sitä varten me tarvitaan näitä uusia aineistoja ja innostavia lähestymistapoja onkin paljon. Tässä on eilen meidän mahtavan graduntekijän Claudia Bäriruutin tekemä kaupungin pulssikartta matkapuhelinaineistosta laskettuna. 24 tunnin kuluessa se, että missä ihmiset matkapuhelinaineiston perusteella pääkaupunkiseudulla minäkin hetkenä on. Ja tämän tyyppinen tieto lähtökohtana siihen, että kun tehdään vaikka palvelujen suunnittelua joko liikkumiseen tai sitten muihin palveluihin, on tietysti tärkeää, että voitaisiin oikeasti kohdentaa toimintoja sinne, missä ihmiset kullakin hetkellä on, eikä sen perusteella, missä he yöllä on. Ja tähän meillä on jotenkin hirveän hyvät edellytyksetkin siinä mielessä, että nyt jatkuvasti kerätään uudenlaista tietoa. Kaupunkikin tämmöisenä älykkäänä toimijana kerää uudenlaista tietoa siitä, että miten täällä liikutaan, missä ihmiset on, ja jonkun verran myös sitä, että mitä he sitten tekevät. Ja erilaiset tietolähteet, vaikka kaupunkipyöräjärjestelmä, tässä on myös yhden tuoreen tutkijan Elias Wilberin kartta, jossa hän kuvaa kaupunkipyöräjärjestelmän rakenteita, on mallintanut niitä pääkaupunkiseudulla, niin tämän tyyppiset aineistolähteet yhteen tuotuna jotenkin auttaa piirtämään sitä monimuotoisuuden tai kuvaa monimuotoisesta kaupungista ja monimuotoisista liikkumisen mahdollisuuksista kaupungissa ja siitä, että miltä oikeastaan saavutettavuus täällä minäkin ajan hetkenä minkäkin liikkumismuodon kannalta ja sitten jonkun verran myös erilaisten ihmisten kannalta, niin miten tämä näyttäytyy. Ja sen ymmärtäminen tietysti, että voitaisiin luoda kestävää kaupunkia ja miellyttävää ja toimivaa kaupunkia, niin on aivan avainasemassa. Ja sitten tämän päälle, että miten tämä liikkumisjärjestelmä, saavutettavuus oikeastaan näyttäytyy, niin me ollaan viime aikoina yhä enemmän ajateltu sitä, että meidän pitäisi ymmärtää jotenkin myös sitä, että mitä ihmiset sitten ihan oikeasti tekee, että jos saavutettavuus on tämmöistä niin kuin mahdollisuutta päästä paikasta toiseen,
niin miten me sitten hyödynnetään tätä mahdollisuutta? Kuinka ihmiset oikeasti toimii, minkä takia ja missä he oikeastaan käy? Ja sitä varten ollaan nyt yhä enemmän sit innostuttu käyttämään esimerkiksi sosiaalisen median aineistoja. Tuossa on nyt kuvissa esimerkkinä vaikkapa Instagram-dataa pääkaupunkiseudulta. Jos ottaa parin vuoden jaksolta Instagram-aineistoon, niin 1,3 miljoonaa geotägättyä, eli paikkaan sidottua pistettä saadaan. Ja jokainen niistä pitää sisällään tietysti paitsi sen sijainnin, niin valtavan määrän tietoa. Sisältöjä siitä, että mitä ihmiset on vaikkapa jakaneet tekstin muodossa, kuvien muodossa, keitä he on, jotka sitä jakaa ja koska he tätä sisältöä jakaa. Ja kaikkea sitä voidaan sitten louhia kiinnostavalla tavalla automaattisesti tekoälyn keinoin ja koneoppimisen keinoin. Ja ihan alkeellisesti tähän mennessä vasta ollaan saatu jonkunlaisia käsityksiä siitä, että mitä sosiaalisen median perusteella ihmiset tekee esimerkiksi puistoissa. Meidän ensimmäisiä tuloksia siitä, että mistä ihmiset kertoo puistoaktiviteeteissaan sosiaalisessa mediassa, koska he on puistoissa, eli minkälaisia on nämä ikään kuin ajankäytön käyrät silloin, kun puhutaan vapaa-ajasta ja vapaa-ajan paikoista. Ja kaikkea tätä pidemmälle vietynä me jotenkin toivotaan, että tutkimuksessa voitaisiin jatkossa käyttää siinä, että me ymmärrettäisiin oikeasti, että mihin suuntaan kaupunki kehittyy. Erilaisten ihmisten näkökulmasta, jos otetaan joku vähemmistöryhmä, niin käyttääkö he samanlailla kaupunkitilaa, liikkuuko he siellä samanlailla, onko heidän liikkumismahdollisuudet samanlaisia kuin jollain toisella ryhmällä, aiheuttaako tämä liikkuminen kohtaamisia tai mahdollistaako se niitä. Ja sitten toisaalta haluttaisiin jotenkin ymmärtää sitä, että mitä paikkoja ihmiset ylipäätänsä arvostaa ja miksi tästä datasta kaivellen. Ja vähän sitäkin, että mihin tämä kaupunki sillä lailla kehittyy, että missä on esimerkiksi tulevaisuuden keskukset. Ja siinä mä palaan nyt niihin mun ensimmäisiin kuviin. Jos muistatte joukkoliikenteen keskeisimmät paikat keskusta-alueella, autoilun keskeisimmät paikat siellä kehäalueella, niin mihin suuntaan tämä kaupunki oikeastaan kehittyy? Vetääkö sitä autoilu, palvelut, viedäänkö terveyskeskukset kauppakeskuksiin, jotka on kehittynyt sinne kehille, viedäänkö kirkot sinne, vai käykö niin, että kun Amazon ja nettikauppa rampauttaa vähitellen ne tylsät kauppakeskukset kehäalueilla, niin itse asiassa keskusta nousee tämmöiseksi, tai jotkut muut paikat nousee uusiksi aktiivisuuden keskuksiksi. Ja kaikki nämä on sellaisia, mihin me pystytään jotenkin pääsemään käsiksi näillä uudenlaisilla tietolähteillä. Aika yksilökeskeisestikin, eli huomioiden nämä erilaiset ihmisryhmät. Ja ne on niitä teemoja, mistä me haluttaisiin jatkossa tehdä tutkimusta ja yhteistyötä kaupunkien kanssa meidän koko porukalla, joka on tuossa. Ja heille kaikille kiitos. Ja teille myös. Kiitos Tuuli. Ja sitten viimeinen puheenvuoro, Tuukka Saarimaa, ole hyvä. Joo, kiitos. Ensiksi pitää sanoa, että olipa mielenkiintoinen esitys. Mulla tuli aika paljon ajatuksia tuosta tuli esityksestä, ja nyt mä en enää muista, mitä mun oli itse tarkoitus tässä sanoa, mutta mä yritin seurata mahdollisimman tarkasti sitä meille annettua ohjetta, eli mikä on niinku pääkaupunkiseudun haaste tai oikeastaan kaupunkihaasteet yleisemmin, ja vähän tutkimusesimerkkejä sitten asioita, joita me ei tiedetä. Eli mä oon Tuukka Saarimaa, kaupungintaloustieteen apulaisprofessori. Aloitin elokuussa, mä oon ollut vasta kolme viikkoa Aallossa töissä. Mun professuuri on jaettu sillä tavalla, että mä oon niin kuin 70% taloustieteen laitoksella ja 30% rakennetun ympäristön laitoksella. Pääasiassa istun kuitenkin taloustieteen laitoksella tällä hetkellä. Okei, aloitetaan. Mikä on mun mielestä tällä hetkellä kaupunkien tai pääkaupunkiseudun suurin haaste? Mun mielestä se on liian vähäinen asuntojen tarjonta. Tämä voi kuulostaa yllättävältä, kun me ollaan täällä Jätkäsaaressa, tänne rakennetaan ihan hirveästi koko ajan lisää asuntoja. Me nähtiin äsken, miten nopeasti Espoo on kasvanut viime vuosina.
Mutta kuitenkin, kun mä katselen tässä ympärillä, niin kun kävelin tänne näin, että ainakin mun mielikuvitus aika helposti vielä taipuu siihen, että kaikissa näissä taloissa, mitkä tänne on rakennettu, täällä olisi vaikka yksi kerros vielä enemmän. Ja toinen asia, mistä me nähdään tämä, että meillä on niukkuutta, on se, että asuntojen hinnat on niin korkeat. Jätkäsaaressa, kantakaupungissa, Kalasatamassa, mikä on toinen suuri alue, mitä tällä hetkellä rakennetaan, asuntojen hinnat ylittää merkittävästi rakennuskustannukset. Eli sinne vapaaehtoisesti rakennuttajat kyllä rakentaisi ja ihmiset maksaisi niistä asunnoista mielellään aika paljonkin, jos niitä vaan olisi enemmän saatavilla. No mistä tästä johtuu, että meillä on tämmöinen ongelma, että me rakennetaan liian vähän? Mä en tiedä, onko tämä pääsyy, mutta tämä on mun mielestä merkittävä syy. Eli meillä on tämmöinen poliittinen järjestelmä, jossa kaavoituksesta vastaa kaupungeissa jo asuva sisäpiiri. Eli kunnilla on kaavoitusmonopoli, kun taas ulkopaikkakuntalaisilla ei ole juurikaan poliittista valtaa siihen, että kuinka paljon Helsinki vaikka päättää kaavoittaa. Meillä voi olla Kuhmossa ihmisiä, jotka mielellään tulisi töihin pääkaupunkiseudulle, mutta heillä ei ole minkäänlaista poliittista kanavaa vaikuttaa siihen, että tuleeko Helsinkiin uusia asuntoja, joihin mahdollisesti se pystyvät muuttamaan. Ja tätä tavallaan sitten vielä pahentaa se, että monen sisäpiiriläisen koko varallisuus on kiinni asunnossa, eli he ovat omistusasujia, ja on heidän etujensa mukaista sen takia rajoittaa tarjontaa ja ylläpitää korkeita hintoja. Ja tyypillisesti tällaiset henkilöt, jotka tiedetään, että omistusasujat ja suurituloiset henkilöt on myös poliittisesti paljon aktiivisempia kuin pienituloiset. No, miksi se sitten on niin kovin tärkeää, että me saataisiin lisää asuntoja? No, ensimmäinen juttu on tietysti se, että ihan pelkästään sen takia, että saadaan asuntoja sinne, missä ihmiset haluaa asua. Monesti tämä itsestäänselvä asia unohdetaan julkisessa keskustelussa, aletaan suoraan miettimään kasautumisetuja ja muita, mutta tietysti pääasiallinen syy on se, että saadaan vain ihmisiä, että yhä suurempi osa ihmistä pääsee asumaan sinne, missä he haluaa asua. Tällä on asuntomarkkinoiden lisäksi on tietysti työmarkkinavaikutuksia, eli kun kaupungit kasvaa, yhä useampi työntekijä pääsee heille parhaiten soveltuvaan työpaikkaan, ja toisaalta yritykset saa töihin sellaisia mahdollisimman hyvin näihin yrityksiin sopivia työntekijöitä. Ja sitten tietysti meillä on nämä kasautumisedut, eli kun kaupungit kasvavat, saadaan tuottavuutta ja parempia palveluita, laajempi palvelukirjo näiden kasautumisetujen kautta. Seuraavalla dialla pitäisi olla tutkimustietoa ja vähän omaakin tutkimusta. Valitettavasti, niin kuin mä sanoin, niin mä olen vasta 3 viikkoa töissä, niin mulla ei vielä ole tutkimustietoa tästä asiasta, mutta mä otin tähän nyt kansainvälisen esimerkin. Pysytään tässä tuottavuusasiassa nyt. Et miten paljon me voidaan tuottavuudessa sitten hävitä, jos kaupungit jää liian pieniksi? Ja mä oon ottanut Yhdysvalloista ihan tuoreen tänä vuonna julkaistun tutkimuksen, jossa kysyttiin, että miten paljon Itä- ja Länsirannikon suurkaupunkien harjoittama tarjonnan sääntely on vaikuttanut Yhdysvaltojen talouskasvuun. Eli miten paljon se, että nämä Itärannikon kaupungit on esimerkiksi New York ja Boston, missä me tiedetään, että on hirveän korkeat hinnat ja asuntojen tarjonta on joustamatonta, ja Länsirannikolla San Francisco on tyypillinen esimerkki. Ja tämä tulos oli, että jos näiden kaupunkien asuntotarjonta olisi ollut yhtä joustava kuin muissa kaupungeissa keskimäärin, eli tässä ei niinku verrata mihinkään villiin länteen, että olisi saatu rakentaa ihan miten paljon tahansa näihin kaupunkeihin, vaan ihan vaan siihen, että mentäisiin siihen keskimääräiselle asuntotarjonta jouston tasolle, niin Yhdysvaltojen bruttokansantuote olisi nyt lähestulkoon 4% korkeampi kuin se on todellisuudessa. Ja jos tämä käännetään palkansaajan näkökulmaan, niin tämä tarkoittaa sitä, että jokainen yhdysvaltalainen työntekijä olisi saanut $3,700 vuotuisen palkankorotuksen. Ja tämä tulee pelkästään siitä, että yritykset ja kotitaloudet on sijoittuneet maantieteellisesti eri tavalla. Tässä ei ole tarvinnut keksiä mitään uutta hienoa. On ainoastaan kyse siitä, että missä yritykset ja kotitaloudet sijaitsevat. Ja tämä itse asiassa mun mielestä tarkoittaa sitä, että tämä on aliarvio, koska me tiedetään, että kasautumiserut johtaa myös uusiin innovaatioihin, joita tässä tutkimuksessa ei pysty tarkastelemaan. Okei. No, meillä on tietysti paljon avoimia kysymyksiä vielä. Jos tämän ottaa todesta tämän tuloksen ja kaikki muut tulokset, mitä me tiedetään maailmalta, niin näyttää siltä, että kaupungistuminen on tämmöinen, ainakin tuottavuuden ja talouskasvun kannalta, tämmöinen matala roikkuva hedelmä.
Mutta tietysti meillä on ihan aitoja kysymyksiä. Yksi on se, että no ei meillä sitä suomalaista tutkimusta vielä tästä ole. Meidän pitää kysyä, että no yleistyykö nämä esimerkiksi just nämä Yhdysvalloissa saadut tulokset Suomeen vai ei. Ja tähän me tarvitaan uutta tutkimusta. Toisaalta, jos me halutaan vaikuttaa politiikkaan, me voidaan pohtia asioita, kuten että miten me saadaan muutettua näiden sisäpiiriläisten kannustimia niin, että saadaan lisää kaavoitusta ja lisää asuntotarjontaa. Ja kolmas kysymys tässä, mikä mulla on tietysti on myös tosi tärkeä, eli se, että no mitä jos onkin niin, että tämä tarjonnan rajoittaminen onkin järkevää. Se onkin optimaalista oikeaa politiikkaa. Eli meidän pitäisi miettiä sitä, että mitä haittoja kaupungin kasvusta syntyy, miten suuria ne haitat on, onko ne haitat niin suuria, että me voidaan jättää tämä tuottavuusloikka ottamatta. Tämä on täysin mahdollista. Ja toisaalta sitten, jos näitä haittoja on, niin miten me voidaan ehkäistä sitä järkevällä kaupunkipolitiikalla. Kiitos. No niin, kiitos puhujille. Mä luulen, että me tehdään niin, että siirretään keskustelu ja kysymykset tuonne tarjoilujen ääreen. Mutta Mari, haluatko sanoa vielä pari sanaa? Haluaisin sanoa, että skool nostetaan maljat, mutta ne maljat on vielä tuolla. Eli mä kutsun jälleen kerran vielä kertaalleen, sanon kaikille kiitos. Kiitos Helsingin yliopisto, kiitos Aalto-yliopisto, kiitos Espoon, Vantaan, Kauniaisen ja Helsingin kaupunki. Kiitos kaikki läsnä olevat ja asuntomessuille viimeiseksi, mihin se Harri menikään. Kiitos Kuohuviinistä, joka nyt sitten seuraavaksi meille tarjotaan. Yhdessä vakavasti, vakavin mielin. Meillä on vielä paljon näytettävää ja voitettavaa.